niin täällä on hiihtäjät taas liikkeellä sunnuntaina. Sukset on kädessä ja ruvetaan vähän kävelemään muutama 100 metriä tänne ladulle. Ja auto tuohon parkkipaikalle. Tuosta lähtee latu. Aloitat liukastus on liukastus. Tie. Yes. Pyhä Luosta 16. Näin takaisin. Pyhä 2. Ei. Ei, kun se menee toiseen suuntaan. Tänne menee Pyhä ja Luosta, Lampivaara, Kapusta, Rykymäkero. Mennäänkö me Luosta? Ei, me mennä Luosta tästä. Mennään nyt tänne. Ja me mennään Ametista kaivokselle ja sieltä takaisin. Komeat on lumiset puut täällä. Tuolla Pyhän puolella ei ollutkaan näin komeita lumisia puita. Tässä on tämä Kuukkelin vuokrakämppä. Käydään vilkaisemassa. Ja se on. Tuo joki on tukevasti jäässä. Joki on jäässä. On siinä vähän niinku tuossa veden saa kyllä tuosta. No onko se jäässä? Oikein mahtava keli alkaa. Aurinko paistaa vähän tossa. Aurinko paistaa. Savut haisee, täällä on nuoti. Täällä elää lastun vaan kuru. Kuukkelilta tultu 3,2 kilometriä.
Niin, kumpaan me mennään tuosta. Lampivaara menee tuonne. Kato nyt mikä puu. Sinne voisi mennä kato suojaan tänne tuulelta suojaan. Siellä on vaan lämminkin tuolla. Se on hattu. Joo, siitä kun tippuu.
Pyhälampi, päivätupa. Tällainen jonkinmainen erämaalatu menee tuonne. Aha, tipahtaa vaan puista lumet. Alkoi kova tuuli käymään täällä. Thank you.